Mitä vittua? Mä näen itteni tästä. Nyt mennään virittää Mersua lisää. Haetaan uusi softa ja toivon mukaan saadaan tänään laatikkoonkin softa, niin vois luulla, että alkaa tapahtua. Ehkä saadaan tämä rikkikin, kuten tämä on kuitenkin rupes vähän sinistä jo tupruttelemaan. Niin se on vaan sitkeyttä. Juuri näin. Sitten kun se saa vielä lisää öljyä männän päälle, niin sitten vasta alkaa tapahtua. Alkaa. Joo, täällä mennään Lapua kohden. En kyllä tiedä miksi rupesin GoProlla kuvaamaan, kun tuossa olisi järkkärikin. Mennään välillä näin. Joo, mennään välillä GoProllakin. Hyviä uutisia. On, juurikin näin. Joku viime kuvaamista oli niin pimiäs järkkärillä, niin kokeillaan nyt. Ja nyt päästiin valoisaan aikaan. Joo, nyt päästiin oikein valoisan aikaan, ei tarvitse pimiällä ajalla. Jumalauta. Se on nyt. Mitä täällä on tapahtunut? Se on rikki. Onko? Se on särkynyt. Niin mikä tää oli määrän sääri vai mikä tää on saatu? Eikö joku sellainen tämä on? Joo. Vielä kun osaisi käyttää tätä jakoa vaan. Nämähän saa kans niin kun nämä vääntää niin kirjalle, että nämä rupeaa peljättämään. Oi räjäne. Tää on kaikki tästä turhaa paskaa edes. Kaikkia ylimääräistä. Niin. Tää nyt vittu kuvaat tätä, kun mä yritän nipeksillä saatana tätä. Totta kai mä kuvaa. Tää on helvetin ammattimaista asennosta. Ei uskoisi, että on tänään tehnyt kolarikorjauksen kuorma-autoon. Irtuannissa saa. Kyllä se nyt kohtuulailla niinku näyttää ihan terveeltä. Ei taas. Ainakaan kauhean kirjalla tämä ei ollut. Joo. Mutta mitä hyvä se Rooperi kuuluu, niin kannattaa melkein vetää niin kirjalta hirvitti. Niin tää on tällainen, joo. Tuo orengas ainakin näyttää ehjältä. Joo. Tuo on se sihdiskin monkaa. Tuossa näkyy, mutta ei se nyt pitäisi aivan tukos olla. Joo. No niin, rakkaat kansalaiset. Oltais kuulkaa saatu nyt jotakin rikki. Että täällähän nyt kävi pieni exodus, käytiin tossa vähän koittamassa, että kuinka kummi tällä palaa. Ja se sitten siinä teki sellaisen pienen tempun, että se yhtäkkiä sammuu kesken vedon ja railpaineet tippu. Tää ei enää tee juuri mitään ja heti kun lykkää ahtoa pelihin 3000 ringin kohdilla, niin saman tien sammuu ja se sitten käy vähän uudestaansa ja taas saa ajaa, mutta aina kun yrittää herättää, niin se sammuu vaan uudestaansa. Tuossa ruvettiin katsomaan, niin pumpun alta vähän vuotaa naftaa ja niin en tiedä onko pumpusta joku orengas mennyt, mennään nyt katsomaan tuossa nuon, että mikä siellä mahtaas olla. Toverit tulee tuolla nyt väyrysellä perässä. Varmaan ehkä voi peilistä näkyäkin jotakin. En mä tiedä näkyykö tuo kauhea savun määrä mikä tuloo, mutta tommosta sinisen sekaasta kärryä tuloo perästä. Mutta joo, mentäis nyt katsomaan, että mikä nyt vois olla vikana. Kyllä siellä joku nyt on pahasti pielessä. Voi olla nafta karkaa pumpus vähän väärälle puolelle tai joku muu, mutta se nähdään pian, mitä sieltä tuloo. Tai mitään, kuulkaa, katsellaan pian uudestaan, että mitä saadaan aikaiseksi. Ei mitään. No niin. Hommat jatkuu. Joo. Saatiin auto toimimaan, mutta nyt se taas, se pragaa taas. Meillä on vähän suuttimista. Ei toimi, ei toimi enää. Niin, se toimii aina vähän kun sitä huvittaa. Mulla on Jyri suunnitelma. No. Black Smoke LTD ja Rase-suuttimet. Ne on niin kalliit. Me voi lähettää noin suuttimet. Morjesta. Morjesta. Ne voi kato lähettää sinne vain säädettäväksi. Niin. Nämä tuikut. Mutta kun sitten Joo, vittu, eihän meidän tätä tarvitse ottaa täältä irti. Ei tarvitsekaan. Mitä sen ollut? Mulla on vähän
Sekin väsy. Tää vähän rupee taas fragaamahan. Pyydän hajottamaan taas tuon ensi viikon mettää niin lujaa. Näkyy jo työn jäljissä. Alkaa näkymään suoriutumista. Tämä ei ole enää yhtään hyvä homma tämä. Tämä on enää ollenkaan. Tämä on vähän lämmintäkin. Hei kun TJ alkaa olla niinku vähissä. Ai lämmittää? Ei kun napsuu. Napsuu. Jyrillä on jäähdytinnesteenä kuparitahnaa tuolla. Älä kuvaa siinä. Kupalitahno. No joo, Lapualla ollaan käyty. Ollaan saatu uusi softa sisälle. Pyrkyä tuli lisää, aika paljonkin. Sitten me rikottiin tämä Lapualla. Joo, me rikottiin tämä. Korkeapainepumpun välistä rupes vuoltamaan moniuraremmin päälle vitusti naftaa. Saatiin korjattua. Se saatiin korjattua. Sitten meillä oli ongelmana se, että kiihdyttäessä railpaineet tippuu alas. Ei toiminut kunnolla. Kokeiltiin kaiken näköistä. Melkein kaikkia paitsi huumeita kokeiltiin. No, sitten tehtiin ohivuototesti suuttimilla, niin ykkönen kusi kierroksilla aivan vitusti läpi. Ja sitten käytiin kaverilta hakemassa yksi suutin. Joo, joka on varmaan pyörinyt kuule vaikka mihinä lattialla ja päälle hypitty ja ajettu autollakin varmaan ylitte, mutta se nousi kiinni ja... Sinne laitettiin mannin kärki tuosta rikkinäistä suuttimesta. Ja nyt tämä kuulostaa esikammilta. Joo. Kuulostaa esikammilta, mutta vetää normaalisesti aika pitkälti. Suljettu alue sitten. Meksiko. Mutta pitää toivoa, meillä on ne polttoainelinjat siellä ilman lemmaria, ettei ne lennä vittuun. Tuo saa leikata tästä videosta pois. Vähän kalakattaa vain. Anna palaa vain. Aja pikapihalle. Joo, ilman muuta! Otetaan Jyrille pikku temppu tonne videolle. Pikku temppu. Pikku temppu. Nyt. Tosta kun. Oho! Noniin. Pitääkö kuvata Power Rage ykävideo? Mä menen huutamaan tuohon. No. Ai saatana. Vittu se kuulostaa hyvältä. Avaappa konepellivaihdukset, ettei tuolla kärryä mikään vitun paluulinja. Niin varmaan on. Ei mitään normaalista poikkiavaa. Juu, ei naftaa on joka paikassa ja öljyä, se on aivan normaali. Ei oo niin paljon kuin muulla. No ei. No niin, katsotaan mitä hajua on tällä kertaa.
Vittu teidän kanssa aina tämmöstä värkkäämistä. Vittu, mä lähden helvettiin. No. Vittu Javanainen sanois edes päivää näillä rahoilla saatana. No. Vittu sun vetäis turpaa.